Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Viime viikolla meillä oli täällä vieras, joten tällä kertaa vedetään sitten 2 viikon edestä asiaa. Tervetuloa taas Tradescopin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran kahdestaan keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Nyt on tässä oikeastaan viimeisen viikon ajan, niin indeksit on poukkoille tässä edes takaisin, mutta sitten taas 2 viikkoa sitten, kun tehtiin jakso, niin siitä kyllä ollaan pompattu aika roimastikin ylöspäin ja kävi vähän oikeastaan just se, mitä mä silloin taas, ehkä siitä taas viikkoa aikaisemmin odottelinkin, että sitten kun päästäisiin siitä vastuksesta läpi, niin sitten mentäisiin kovaa ja korkealle. Joo, tosiaankin ollaan noustu nyt sinne sen rangein yläreunaan takaisin, missä ollaan oltu oikeastaan viimeiset 4-5 kuukautta. Ja sinällään se teknisesti näyttää ihan hyvältä. Ei nyt ole mitään niin kuin superisoja liikkeitä viime aikoina tapahtunut, että viime viikolla saatiin hyvää työllisyysdataa taas Jenkeistä. Ja tällä viikolla on taas yksi uutiskatalyytti, mikä saattaa heiluttaa markkinaa, mikäli toi inflaatioluku sattuu olemaan joko korkeampi tai matalampi kuin mitä odotukset on. Mutta puhutaan näistä asioista tänään lisää. No niin, ja SP500 päivägraafit, ja tuossa tuo iso punainen kynttilä, missä tuli otettua silloin longia, silloinhan se näytti vähän erilaiselta tosiaan, mutta silloin jo jotenkin uumoilin, että tämä olisi voinut vähän samanlaisen liikkeen tehdä, mitä se nyt sitten tekikin viikko sen jälkeen, eli sen jälkeen kun käytiin tuolla 20 liukuvalla, sieltä ponnahdettiin sitten taas vauhdilla ylös, ja niin kuin teknisen analyysin mukaan yleensäkin, niin yleensä näistä tuki- ja vastustasoista mennään kovaa läpi, koska se yleensä vaatii semmoisen jonkinnäköisen momentin siihen liikkeeseen, että se pääsee tuommoisesta vastuksesta läpi. Ja nyt sitten viimeinen viikko, niin ollaan oikeastaan poukkoiltu tässä vähän aikaa edes takaisin ja odoteltu taas sitten seuraavaa katalyyttiä johonkin suuntaan. Veikkaatko, että olisiko ylös vai alas? No jos nyt veikata, niin tämä on selkeästi enemmän tällä hetkellä niin kuin härkämäisen näköinen tämä graafi, ollaan kaikkien liukuvien keskiarvon yläpuolella. Nyt meillä on myös yksi muutos tapahtunut täällä graafissa, eli 200 liukuva, se on kääntynyt ensimmäistä kertaa nyt tuon karhumarkkinan alkamisen jälkeen niin takaisin nousuun. Eli siinä mielessä tämä tekninen kuva on tällä hetkellä aika nätin näköinen ja vaikka ollaankin nyt tosiaan tämän rangein yläreunassa, missä ollaan joulukuussa löydetty myyjiä sieltä, sekä sitten löydettiin myös helmikuussa myyjiä tältä tasolta 4100-4200 pistelukujen välistä, niin 3. kerta toden sanoi, eikö se niin me sanontakin, niin katsotaan, että jos tällä kertaa päästäisiin sitten läpi tuosta tasosta ja päästäisiin tekemään korkeampia huippuja ja korkeampia pohjia, mitä se ollaan jo pidemmän aikaa markkinoilla tehty. Vaikka SP500 onkin ollut vahva, niin tämä Nasdaq on ollut puolestaan vielä vahvempi. Joo, tosiaankin tämä näyttää vielä kauniimmalta nousutrendiltä ja tosiaan kun ollaan menty jo noiden helmikuun sekä joulukuun huippujen yläpuolelle, tämä on selkeästi niin kuin vahvemmassa nousutrendissä vielä, eli tämä on vahvin noista jenkki-indekseistä. Mutta sitten kun tullaan Euroopan puolelle, niin täällähän näköjään on DAX tänään tiistaina, kun kuvaillaan, niin vuoden huipuissa ja se tarkoittaa sitä, että ollaan niin kuin aika lähellä noita kaikkia aikojen huippuja, mitkä näkyy tuolla marraskuussa 2021 ja tässä ei ole enää kuin tuommoinen 3% taitaa olla toi matka tonne kaikki aikojen huippuihin, että tämä dippi, mikä nähtiin täälläkin tästä pankkikriisistä johtuen, niin se on kokonaan nyt kelattu takaisin ylöspäin ja käyty jo tekemässäkin itse asiassa uudet huiput sen jälkeen, että selkeästi se oli kuten täällä spekuloitiin, niin semmoinen, joka muutamassa viikossa aika nopeasti unohtuu toi kriisi ja löydetään taas uusia syitä tälle nousulle ja silloin kun nuo indeksit on selkeästi niin kuin enemmän nousutrendissä ollut kuitenkin kuin laskutrendissä siinä vaiheessa, kun toi kriisinpoikainen noihin uutisotsikoihin ilmestyi, niin se on todennäköisempää, että se matka jatkuu siihen kriisiä edeltävään suuntaan, eli tässä tapauksessa ylöspäin. Sitten taas, jos mennään tuonne yksittäisten osakkeiden puolelle, niin täältä löytyy joitain osakkeita, jotka on todella vahvan näköisiä ja nätisti nousutrendissä. Esimerkiksi Apple on hyvä esimerkki siitä, että miltä näyttää osake, joka on nousutrendissä. Kaikkien liukuvien keskiarvon yläpuolella ja nätisti tähän jää tämä väli tähän 50 ja 20 liukuvan keskiarvon väliin. Ja sitten, jos se vielä löytää tästä 20 tuntumasta tai 20 tukea ja muodostaa tämmöisiä ostopaineista kertovia kynttilöitä, niin ne on yleensä näissä nousutrendeissä aika hyviä ostopaikkoja, ainakin semmoisen
muutaman päivän swing tradeen. Eli niin kuin tämän näköisiä osakkeita, kuten vaikka Apple tai Nvidia, niin kannattaa etsiä, että justiinsa näistä löytyy yleensä sieltä 20 liukuvalta se tuki näistä vahvimmista osakkeista ja se matka jatkuu sen jälkeen ylöspäin, että tämän tyyppisiä osakkeita suhteellisesti vahvempia kuin markkina vielä, niin kannattaa etsiä tämmöisiä longin kandidaateiksi tässä markkinassa. Meillä täällä Traders Clubin puolella on kaiken näköistä tilastollista dataa ja me ollaan myös näistä vaalisykleistä puhuttu, että miten osakemarkkinat performoi näiden presidentinvaalisyklien aikana. Niin nyt meillä on Q1 takana, niin miten se Jenkeissä on mennyt tähän asti? Joo, pari viikkoa sitten puhuttiin tästä samasta aiheesta ja nyt tosiaankin kun ensimmäinen kvartaali on paketissa, niin voidaan katsoa, että miten se markkina tuotti ja tosiaankin kuten tästä kuvastakin näkyy tämä 4-vuotissyklin keskimääräinen tilastollinen toteutunut performanssi, niin nähdään, että nimenomaan nämä 3 kvartaalia, mitä nyt tällä hetkellä eletään, eli se toisen vuoden 4. kvartaali sekä sitten tämä 3. vuoden 1. ja 2. kvartaali, johon nyt hypättiin sitten, niin tämä on kaikista vahvin periodi yleensä tuolla osakemarkkinoilla ja niin se vaikuttaisi olevan tälläkin kertaa aika vahva. Eli tosiaan toi viime vuoden 4. kvartaali osakemarkkina SP500 nousi silloin 7,1% ja nytten ensimmäisessä kvartaalissa se nousi 7,15%, eli molemmat yli 7% nousuja, ja nyt ollaan hypätty tähän kolmanneksi vahvimpaan kvartaaliin tässä 4-vuotissyklissä, eli nyt nähdään sitten 3 kuukauden päästä, että mikä tämä oli tämä toisen kvartaalin performanssi, mutta historian valossa ja tilastollisesti niin edelleenkin eletään kaikista vahvinta sykliä tässä ja siinä mielessä voi odottaa ihan hyviä tuottoja tässä toisenkin kvartaalin aikana ja ainakin teknisen analyysin perusteella, kuten äsken käytiin läpi, niin näyttää siltä, että myös se nousu on hyvinkin mahdollinen, koska teknisesti ollaan aika nätissä nousutrendissä tällä hetkellä. Ja samainen kaveri, joka oli laatinut sen äskeisen datan, on tehnyt myös tämmöisen taulukon, jossa on vuodesta 50 lähtien dataa, josta näkyy se, että jos ensimmäisen kvartaalin aikana ei tiputa joulukuun pohjien alapuolelle, niin silloin osakemarkkinoilla on tapana performoida aika hyvin. Joo, tosiaankin tämä on aika mielenkiintoinen tämä jakauma, miten se koko vuoden tuotto määräytyy sen perusteella, että mennäänkö silloin ekan kvartaalin aikana sen joulukuun pohjan alapuolelle, koska silloin kun 37 kertaa ollaan menty sen joulukuun pohjan alapuolelle, niin se keskimääräinen koko vuoden tuotto on miinuksella. Ja 36 kertaa, kun ei olla menty ykköskvartaalissa joulukuun pohja-alapuolelle, niin 95% todennäköisyydellä lähes ollaan sitten korkeammalla vuoden lopussa ja se keskimääräinen tuotto vuoden aikana on yli 18%. Eli aika mielenkiintoinen tilasto siinä mielessä, että se vahva ykköskvartaali tai se, että ei mennä sen joulukuun pohjien alapuolella, niin yleensä lupaa aika hyvää sille koko vuodelle. Eli tuossa oli noin koko vuoden tilastot, mutta jos katsotaan sitten niitä 3 jäljellä olevaa kvartaalia, niin niiden keskimääräinen tuotto on sitten 11,1% keskimäärin ollut näiden kaikkien havaintokertojen aikana ja tosiaan vain 3 kertaa ollaan päädytty sitten negatiivisiin tuottoihin sen viimeisen 9 kuukauden aikana, ja täällä on melko pienet nämä kaksi tapausta, sitten on vaan toi musta lokakuu vuonna 1987, jolloin se 3 viimeisen kvartaalin tuotto on jäänyt selkeästi yli 10% pakkasen puolelle. Eli aika mielenkiintoisia ja härkäisiä tilastoja tosiaankin tuolta jenkkimarkkinan suunnalta. Ja katsotaan vielä ihan yksittäisiä osakkeita, eli nyt kun saatiin ensimmäinen kvartaali pakettiin, niin minkälaisia tuottoja tässä ensimmäisen 3 kuukauden aikana ollaan nähty. Ja kuten tuosta näkyy, niin noin kaikista parhaiten tuottaneet osakkeet, jopa nämä isot nimet, tämmöiset satojen miljardien market capin firmat, kuten Nvidia, Tesla ja Meta, niin kaikki aika nättejä prosentteja. Nvidia kaikista komeiten noussut, eli yli 80%, Tesla yli 70% ja Metakin lähes 60%. Sen jälkeen tulee AMD melkein 50% nousutahdilla ja toiselta puolelta tilastoa löytyy sitten nämä heikoiten pärjänneet. Sieltä löytyy noin pankkiosakkeet, jotka menetti käytännössä kaiken arvonsa, SVB, Signature ja First Republicin melkein 90% alaspäin tullut vuoden alusta lähtien. Eli osakepoimilla tietysti aina näitä tilanteita tuolta markkinoilta löytyy, vaikka indeksit ei niin vahvasti liikukaan, ja tänäkin vuonna kuitenkin ollaan vähän tämmöisessä sivuttaisliikkeessä menty, vaikka kuitenkin niin kuin pääsuunta on ollut ylöspäin, mutta isoja prosenttituottoja löytyy, ja osakepoiminta tämmöisessäkin markkinassa on voinut kannattaa paljon paremmin kuin se indeksisijoittaminen.
Semmoista pörssiä, mutta miten sitten makro? J.P. Morgan ilmeisesti kerännyt jonkinnäköistä dataa siitä, että aika monet tämmöiset talouden indikaattorit liputtaisi jo taantuman puolesta. Joo, tosiaankin makro on ollut heikentymään tässä viimeisen 6 kuukauden aikana, vaikkakin nyt ehkä tässä alkuvuoden aikana ollaan nähty muutoksia suuntaan, jos toiseenkin välillä on tullut tosi hyväkin dataa, mutta jos tosiaan katsotaan 6 kuukautta taaksepäin ja missä tänään ollaan, niin moni talousindikaattori on tosissaan siellä punaisen puolella ja tarkoittaa sitä, että on tämmöinen niin kuin korkea taantumavaara kyllä näiden indikaatioiden perusteella. Ja jos vaikka Twitteriäkin selailee, sieltä löytyy niin kuin joka viikko erilaisia indikaattoreita, jotka kertoo, että aina kun tämä tapahtuu, niin ollaan käytännössä aina menty taantumaan. Oli sitten se korkokäyrien kääntyminen, oli se sitten just toi tässäkin oleva Conference Boarding Leading Economic Indexin pistelukema, joka kertoo, että aina näistä lukemista ollaan menty taantumaan, tai teollisuuden tuotanto, joka on laskenut nyt niin alasiin lukuihin, joka on aina signaloitu käytännössä taantumaan. Et tosi moni indikaattori tällä hetkellä kertoo, että se taantuman todennäköisyys on suhteellisen korkea, mutta kuitenkin sit meillä on joitain positiivisia indikaatioita siitä, että se saatettaisiin vielä välttää. Ja ehkä se tärkein niistä on tämä, joka tässäkin näkyy, joka on täällä niin kuin tummanvihreällä edelleenkin, eli tuo työllisyys. Ja se on oikeastaan ehkä niin kuin se kaikista tärkein, kuten ollaan aikaisemminkin puhuttu koko sen niin kuin taantumaan menemisen kannalta siinä mielessä, että jos se työttömyyskierre ei lähde liikenteeseen, niin sitä taantumaa on niin kuin vaikea saada syntymään, koska yleensä se työttömyyskierre tarkoittaa sitä, että kokonaisuutena laskettuna palkat lähtee laskuun, se tarkoittaa sitä, että se yksityinen kysyntä lähtee laskuun ja sitä kautta se taas voimistaa sitten koko työttömyyskierrettä siellä taloudessa ja nyt kun toi on niin supervahva toi työmarkkina edelleenkin ollut, vaikka se on pikkasen nyt heikentynyt, niin se jotenkin niin kuin estää sen taantuman kierteen käynnistymisen ja sen niin kuin syventymisen ja ollaan niin kuin oltu, mun mielestä oli aika hauska termi, minkä luin tuossa viimeisen parin viikon aikana jostain, että ollaan tämmöisessä niin kuin rolling, eli juoksevassa tai jatkuvassa niin kuin taantumassa tällä hetkellä, jossa niin kuin hetkittäin eri sektorit käy siellä niin kuin, dippaa sen taantuman puolella, mutta koska se taantumakierre ei oikein niin kuin lähde niin kuin syvenemään johtuen tästä vahvasta työmarkkinasta, niin ei pääse syntymään sitä varsinaista taantumaa, vaikka niin kuin Jenkeissäkin viime vuonnahan me nähtiin se tekninen taantuma, eli ykkös- ja kakkoskvartaaleilla BKT itse asiassa supistui ja ollaan nähty erilaisia heikkoja merkkejä, välillä se on jossain IT-sektorilla, ollaan nähty niitä paljon massairtisanomisia, mutta kuitenkin vaikka siellä niin kuin työpaikat vähenee, niin se ei lähde laajamittaisesti niin kuin leviämään koko talouteen, koska kun ollaan tämmöisessä juoksevassa tai rullaavassa taantumassa, niin aina löytyy myös niitä vahvoja sektoreita. Ja jos hypätään tosiaan tähän viime viikolla julkaistuun työllisyysdataan, mistä nähdään, että toi viimeinen lukema on itse asiassa kaikista heikoin, mitä ollaan nähty tässä viimeisen 12 kuukauden aikana, eli talouteen lisääntyi edelleenkin 236 000 työpaikkaa, niin vaikka se on heikoin näistä viimeisen vuoden luvuista, niin se on edelleenkin todella vahva. Eli semmoinen normaali trendin mukainen luku tuolla Jenkeissä on ollut siinä ehkä vähän 200 000 alapuolella, eli edelleenkin se on erittäin vahva tuo luku suhteessa siihen niin kuin historialliseen keskiarvoon, että kuinka paljon niitä työpaikkoja syntyy tuolla jenkkitaloudessa. Et silloin kun mennään taantumaan, niin työpaikat vähenee, eli mennään sinne miinuspuolella ja edelleenkin toi niin kuin yli 200 000 uutta työpaikkaa kuukaudessa on todella vahva luku. Ja tästä näkee hyvin sen, että mikä on niin kuin uutisotsikoita dominoinut ehkä on niin kuin tekkisektorin irtisanomiset ja ne ei niin kuin näy näissä luvuissa itsessään. Et toki se teknologiapuoli jakaantuu niin kuin moneen paikkaan, mutta täältä löytyy tämä IT erikseen niin kuin eriteltynä, niin tässä nähdään, että tuossa niin kuin viime vuoden lopussa ja tämän vuoden alussa, niin sieltä tosiaan työpaikkoja väheni jonkun verran, mutta nyt taas maaliskuussa se kääntyi tuonne plussan puolelle ja sieltä taas niin kuin IT-sektorillakin työpaikat lisääntyy jälleen ja tuolta niin kuin löytyy koko ajan niitä vahvoja puolia tuolta
työmarkkinalta, että se kierre ei vaan oikein ota lähteäkseen liikenteeseen, jossa niitä irtisanomisia tulisi sitten jatkuvasti ja laajallisesti kaikilla sektoreilla, kuten yleensä taantumaan mentäessä tulee. Ja se on se syy ja tärkein syy varmaan sille just se tämä, mistä ollaan puhuttu, eli avoimia työpaikkoja on edelleenkin käytännössä niin kuin lähes historiallisen paljon. Et toki ne on lähtenyt laskemaan tuolta kaikista kireimmän työmarkkinan huipulta tuolta vuoden takaa, jolloin Jenkeissä oli yli 12 miljoonaa avointa työpaikkaa auki. Nyt viime viikolla tiputtiin tuohon alle 10 miljoonaa, mutta tosiaan jos katsoo tuonne historiaa, että mikä se on se normaali taso, niin jopa silloin niin kuin taloussyklin kuumimmalla huipulla se on piikannut tuossa niin kuin 5 miljoonan tasossa. Et siihen verrattuna, ja tämä on niin kuin tärkeä tässä tämä absoluuttinen luku, ei se, että ollaan lähdetty laskemaan johonkin, vaan että siellä taloudessa edelleenkin on 10 miljoonaa avointa työpaikkaa, mikä tarkoittaa kääntäen sitä, että työnantajilla on poikkeuksellinen halu palkata edelleenkin sitä uutta työvoimaa sinne talouteen, ja sitten se ei niin kuin lähde kovin helposti se työttömyyssykli liikenteeseen niin kauan kuin tämä jatkuu näin niin kuin vahvana. Et siinä mielessä se, mitä nyt karhut haluaisi nähdä, olisi nimenomaan se, että tämä lähtisi romahtamaan tosi nopeasti, mutta myös ehkä niin kuin härkäisemmin talouteen tai osakemarkkinoihin suhtautuvat haluaa nähdä, että tämä lähtee pikkuhiljaa laskemaan täältä niin kuin tulipunaisilta tasolta, missä nyt ollaan oltu työmarkkinoilla, koska se taas ruokkii sitä inflaatiokierrettä, kun työntekijöitä ei löydy mistään ja joudutaan maksamaan korkeampia palkkoja, että saadaan sen verran työntekijöitä kuin haluttaisiin, niin se on käytössä niin kuin molemmille osapuolelle tällä hetkellä niin kuin aika terveennäköistä tämä kehitys. Ja sitten niin kuin tämä työmarkkinan vähän niin kuin viilentyminen on niin kuin tervettä kehitystä, kunhan se ei lähde niin kuin droppaamaan dramaattisesti tämä avoimien työpaikkojen määrä, joka voisi olla sitten yksi asia, joka niin kuin käynnistää ja kiihdyttää sen niin kuin varsinaisen taantumasyklin. Ja se on täysin mahdollista vielä, mutta tämä niin kuin nyt nähty tämmöinen suhteellinen asteittainen viilentyminen työmarkkinoilla on ennemminkin vaan niin kuin hyvä kehitys vielä sen niin kuin härkäsenkin skenaarion kannalta. Silloin kun Werner kävi juttelemassa täällä meidän kanssa, niin käytit semmoista termiä kuin rakenteellinen työvoimapula. Voisi ehkä myös sanoa, että krooninen työvoimapula, niin onko se nyt se asia, mikä estää taloutta menemästä taantumaan? Onko talous tällä hetkellä oikeastaan immuuni täysin sille taantumalle? No ainakin tähän asti se on vaikuttanut olevan se asia, joka estää taloutta menevästä taantumaan. Se ei estä sitä niin kuin pitkässä juoksussa, jos tämä lähtee heikkenemään ja pidemmän aikaa heikkenee toi työllisyystilanne tuolla taloudessa ja ikään kuin aiheuttaa sen lumipalloefektin, että kaikki lähtee heikkenemään pikkuhiljaa yhtä aikaa ja joudutaan siihen niin kuin normaaliin taantumakierteeseen. Mutta ainakin nyt tämän viimeiset 12 kuukautta se on ollut niin kuin se este sille. Ja edelleenkin tässä varmaan tulevina kuukausina vähintäänkin hidastaa sitä ja poistaa sitä potentiaalia siitä taantumakierteestä, joka kyllä on mahdollinen, mutta tällä hetkellä ei vielä näytä siltä, että se olisi kuitenkaan todennäköinen. Eli pikkuhiljaa me aletaan näkemään siellä työmarkkinalla myös sitä toivottua heikkenemistä. Eli tämähän on se, mitä keskuspankkikin on niin kuin koronnostolla tavoitellut, että saadaan sitä työmarkkinaa sieltä tulipunaisen kuumasta kireästä vähän tämmöiseksi niin kuin normaalimmaksi. Nyt ollaan menossa kohti sitä normaalia tasoa. Eli ei niin kuin mun mielestä edelleenkään olla menossa sinne niin kuin oikeasti sieltä niin kuin normaalitasolta heikkenevään. Et nyt ollaan enemmänkin menossa vaan kohti sitä normaalia tällä hetkellä. Ja tästä niin kuin löytyy paljon dataa, että nyt jos niin kuin tekee graafin, joka vaan kuvaa sitä, että miltä se näyttää silloin, että kun ollaan lähdetty niin kuin täältä kuumimmasta pisteestä avoimien työpaikkojen osaltaan niin kuin laskemaan. Nythän me ollaan laskettu sieltä niin kuin 2 miljoonaa avointa työpaikkaa. Nyt kun ne heittäisi tänne graafiin ja laittaisi sinne, että milloin se taantuma on aina alkanut, niin yleensä me saataisiin semmoinen niin kuin, vähän niin kuin virheellinenkin data tästä kuvattua ja aikaan, joka kertoo, että aina kun meillä laskee avoimien työpaikkojen määrä 2 miljoonaa, niin me mennään taantumaan. No miten sitten työllisten määrä on muuttunut näissä taantumatilanteissa aikaisemmin? Jos katsotaan tosiaankin sitä, että mitä taantuma yleensä aiheuttaa tuolla työmarkkinoilla, niin vaikka moni näistä dipeistä näyttää ehkä pieneltä, kun tässä graafilla puhutaan siis absoluuttista työllisten määrästä, ja nyt mennään tuolla 155 miljoonassa, niin nämä pienetkin dipit täällä tarkoittaa aina sitä, että työmarkkinoilta lähtee miljoonia työpaikkoja pois. Ja kun nuo taantumat kestää yleensä sen
kuukautta. Se tarkoittaa sitä, että siellä on kuukausia, missä työpaikkoja lähtee 100 000, 200 000, 300 000, vaikka finanssikriisissäkin niitä lähti muistaakseni enimmillään 600 000 kuukaudessa pois niitä työpaikkoja. Ja nyt ollaan edelleenkin siinä niin kuin normaali trendi ja vahvemmassa työpaikkakehityksessä, eli luodaan yli 200 000 uutta työpaikkaa tällä hetkellä. Niin nykytilanteessa ollaan ennemminkin siellä toisessa ääripäässä, eli siellä erittäin vahvassa työmarkkinassa, kun tuommoinen erittäin heikko työmarkkina me tarvittaisiin, jotta me oltaisiin oikeasti siellä taantuman puolella. Mutta mun mielestä tässä on niin kuin tärkeää huomata, että tässä on niin kuin kyse siitä absoluuttisesta työpaikkojen määrästä, jolla on myös merkitystä, ja siltä absoluuttisesta tasosta, joka ennemminkin kertoo siitä, että me ollaan edelleenkin epätavallisen vahvassa työmarkkinassa, kuten tästä näkee. Ja tässä on yksi esimerkki siitä, että miten tämä tilasto saattaa johtaa harhaan. Eli tässä on Heikin ihan hyvä graafi, joka kuvaa sitä, että silloin kun nämä viikoittaiset työttömyyshakemukset on lähtenyt nousuun ja ne on noussut 30% sieltä niin kuin syklin huipusta, niin silloin yleensä ollaan aina menty taantumaan. Ja se on ihan totta tuolla historiassa, mutta meillä on nyt myös niin kuin historiallisen vahva ollut tuo työmarkkina, ja ollaan menty niin mataliin lukuihin, että myös tuolla niin kuin viikoittaisten työttömyyshakemusten kohdalla niin nyt ollaan ennemminkin vasta normalisoitumassa ja palaamassa sinne niin kuin normaalimpaan tasoon niissä viikoittaisissa työpaikkahakemuksissa, ja sen takia se, että se on nyt sieltä niin kuin syklin niin kuin huipusta lähtenyt heikkenemään, niin ei niin kuin välttämättä johda siihen, kuten se yleensä on johtanut, että mennään sinne taantumaan. Ja tämä seuraava kuva, ja mun mielestä hyvin kuvaa sitä, että kun katsotaan niitä absoluuttisia työttömyyshakemusten määriä, niin tuolla paksuimmalla, eli tuolla sinisellä värillä näkyy, että mikä se on se työpaikkahakemusten taso oikeasti tässä. Ja jos näkyy vuosittain, vuosista 2014 eteenpäin, niin nähdään suoraan jo visuaalisesti siitä, että ei oikeastaan olla niin kuin lähdetty kiihdyttämään siinä absoluuttisessa määrässä juurikaan mihinkään, vaan kun verrataan tänne viime vuoteen, eli tähän keltaiseen, missä käytiin niin kuin poikkeuksellisen matalissa luvuissa työttömyyshakemusten määrissä, niin kun sitä verrataan taas tähän nykyiseen, niin se näyttää siltä, että se on lähtenyt selkeäseen kasvuun, vaikka oikeasti se absoluuttinen taso on ennemminkin niin kuin normaali, tai oikeastaan, jos katsoo niin kuin visuaalisestikin, niin ollaan edelleenkin vielä keskiarvojen alapuolella siitä, että kuinka paljon niitä normaalisti tulee noita viikoittaisia työttömyyshakemuksia. No kysymys, mikä mulla herää tässä vaiheessa esiin, on se, että minkä takia niitä työpaikkoja on noin paljon avoinna tällä hetkellä? Et mistä yhtäkkiä saatiinkin tuplamäärä työpaikkoja, kun korona huomattiinkin olevan vaan joku tämmöinen pikkuinen töyssy tässä niin kuin isossa kuvassa? No toi on hyvä kysymys, mihin mulla ei välttämättä ole suoraa vastausta, mutta ehkä osittain tämä mun vastaus kuitenkin niin kuin liippaa sitä, että minkä takia niitä on edelleen niin paljon avoinna. Se tosiaan johtuu siitä, että me on ensimmäistä kertaa historiassa tai ainakin tässä niin kuin viimeisen 150 vuoden aikana kääntynyt työikäinen väestö näissä kehittyvissä talouksissa laskuun. Eli meillä edelleenkin väestö kasvaa näissä isommissa talouksissa, Eurooppa, Kiina, USA yhteenlaskettuna, mutta työikäinen väestö on kääntynyt laskuun. Eli ensimmäistä kertaa nähdään tämmöinen poikkeuksellinen tapahtuma työmarkkinoilla, ja nyt ollaan niin kuin nähty, miltä se käytännössä sitten näyttää, että niin kuin koko ajan on tarvetta työntekijöille, ja vaikka niin kuin mennäänkin heikompiin taloudellisiin aikoihin ja on ollut kaiken näköisiä erilaisia kriisejä tässä viimeisen 2 vuoden aikana, niin silti koko talous on aika resilientti sen takia, että se normaali taantumakehitys, joka alkaa sieltä työpaikkojen vähenemisestä, niin ei pääse oikein niin kuin käyntiin. Et nyt jos miettii niin kuin tätä vuotta ja missä nyt ollaan, ja jos ei tule mitään uusia kriisejä tai shokkeja, niin sen takia, ja tähän perustuukin aika pitkälti se mun näkemys, että taloudessa voidaan mennä ennemminkin kohti parempia aikoja kuin niitä heikompia, kun edes niin kuin viime vuosi, ja nähtiin, että Euroopassa alkoi sota. Korot nousi historiallisen nopeasti, historiallisen paljon korkealle tasolle. Meillä oli inflaatio-ongelma, joka on pahin 40 vuoteen, ja energiakriisi, ja kaikkia näitä niin kuin vastoinkäymisiä koettelemuksia, joilla piti olla isoja vaikutuksia tuonne yrityksiin, kotitalouksiin ja kaikkialle, niin tuntuu siltä, että kun nekään ei ole päässyt vaikuttamaan niin, että oltaisiin saatu niin kuin tämä työpaikkojen määrä selkeäseen laskuun, mitä se taantuma vaatii, niin tänä vuonna, kun ennemminkin ollaan ehkä menossa jo kohti vähän parempia aikoja sitä kautta, että se inflaatio-ongelma nyt aika nopeasti alkaa
hellittämään, kotitalouksilla kuluttajaluottamus alkaa paranemaan ja sitä kautta, jos uusia shokkeja ei enää tässä synny, niin mun teesi on se, että tämä yksi asia, tämä työmarkkinan näin poikkeuksellinen vahvuus, niin voi kannatella meidät niin kuin läpi jopa siitä, että meillä moni muu talousindikaattori niin kuin sanoo, että punainen lippu on salossa ja niin kuin taantumatodennäköisyys on hyvinkin korkea. Tämä on niin kuin se yksittäinen tekijä, joka saattaa viedä talouden kohti parempia aikoja tästä, ja osakemarkkina kuitenkin aina katsoo eteenpäin, ja pikkuhiljaa nyt kun siirryttiin kakkoskvartaaliin, niin osakemarkkina alkaa miettimään tämän vuoden ihan viimeistä kvartaalia ja ensi vuoden ensimmäistä kvartaalia, että vaikka tässä on taas niin kuin, kuitenkin jossain määrin vielä niin kuin viiveellä tulee vaikka nuo koronostotkin, mitä nyt on tehty, niin voisiko olla niin, että kuitenkin niin kuin taloudessa alkaa tapahtumaan niin kuin ensi vuonna 2024 parempia asioita taas, ja osakemarkkina alkaa hinnoittelemaan pikkuhiljaa niitä sisään sitten tonne kursseihin. No sitten inflaatio. Sitä on puhuttu Traders Clubissa vaikka kuinka paljon, mutta nyt huomenna keskiviikkona, nyt kun tiistaina kuvaillaan, niin ei vielä tiedetä, mitä keskiviikko tuo tullessaan, mutta viime aikoina, kun ollaan näitä inflaatiolukuja saatu, niin saalataan ainakin olla sitä mieltä, että inflaatio alkaisi olla jo taputeltu. Joo, tosiaankin niin kuin nähdään, niin toi kaikista vahvin inflaatio näkyy tuolla pitkällä peruutuspeilissä, eli tuolla alkuvuodessa 2022, ja nyt kun mennään joka kuukausi aina eteenpäin, niin se viimeisin palkki tippuu vasemmasta reunasta pois, eli nyt toi 1% kuukausitason inflaatio tipahtaa pois, ja odotuksessa on, että saadaan 0,2 tai 0,3% se kuukausitason inflaatio, riippuen vähän mistä datalähteestä katsoo sitä arviota. Eli silloin se vuositason inflaatio tipahtaa selkeästi alaspäin, eli kun se oli viime kuussa 6%, nyt odotetaan, että se tipahtaa 5,2% tämän seuraavan inflaatioraportin myötä. Ja niin kuin voi päätellä, niin noi seuraavatkin 3 kuukautta tulee olemaan kuukausia, joissa se vuosi-inflaatio selkeästi hidastuu olettaen, että se kuukausitason inflaatio pysyy näissä lukemissa, mitä ollaan tässä viime aikoina nähty, jotka on niin kuin selkeästi rauhallisempia. Ja pikkuhiljaa meillä alkaa myös se asumisinflaatio, mitä ollaan käyty näissä jaksoissa läpi, niin myös näkymään se sen hidastuminen, joka alkoi silloin vuosi sitten, mutta kun ne laahaa sen 12 kuukautta myöhässä ne asumisinflaation data käytännössä, niin se alkaa nyt pikkuhiljaa se hidastuminen siellä näkymään tässä tulevien kuukausien inflaatioraporteissa. Ja itse kirjoitin Twitteriin tuossa viikonloppuna, että inflaatio mun mielestä nyt ei ole käytännössä autopilotilla, ja ne toimet, mitä inflaation eteen on tehty, korkoennostot ja muut, ne tulee vasta viiveellä talouteen, mikä tarkoittaa sitä, että käytännössä kaikki on tehty jo ja inflaatio tulee itsestään laskevaan, mutta se ei vaan tapahdu 1 kuukauden aikana, että se on prosessi ja siinä kestää hetken aikaa samalla tavalla kuin se inflaatio ongelman kärjistyminen ja se inflaation nousu kesti kuukausia tai oikeastaan yli vuoden, niin samaan tapaan tämä inflaation lasku, se on nyt kestänyt suurin piirtein 6 kuukautta ja se tulee kestämään vähintään seuraavat 6 kuukautta, että päästään sinne noin 3% tasoon, mutta tässä seuraavan 4 inflaatioraportin aikana päästään suurin piirtein siihen 4% tasoon, ja sen jälkeen pikkuhiljaa etenkin kun syksyllä myös niin kuin viiveellä näkyy nämä kaikki vaikutukset, ja se asumisinflaatio alkaa itse asiassa syksyllä painamaan sitten noita raportin lukuja alaspäin jo itsessään laskentateknisistäkin syistä, niin se inflaatio laskenee sinne 3% suuntaan tässä niin kuin vuoden toisella puoliskolla, mikä taas tarkoittaa sitä, että kun ollaan niin matalissa inflaatioluvuissa ja ohjauskorko siinä vaiheessa on selkeästi inflaatiotason yläpuolella ja inflaatio alkaa olla selkeästi kontrollissa, se ei ole enää ongelma, niin se luultavasti aika nopeasti myös niin kuin häipyy tästä markkinan narratiivista, ei kukaan enää muistakaan sitä inflaatiota enää, kun mennään tuonne vuodenvaihteeseen 2023-2024. Mutta vielä se on markkinoilla fokuksessa, ja tietysti jos nyt tulisi niin kuin inflaatiolukuja, jotka yllättäisi negatiivisesti, eli olisi korkeampia kuin mitä odotetaan, niin sillä vielä olisi vaikutus tuonne markkinoille, mutta pikkuhiljaa, kun tässä kuukausia mennään eteenpäin, niin luultavasti toi niin kuin puhe inflaatiosta alkaa pikkuhiljaa hiipumaan ja meidänkään ei tarvitse sitä enää niin vahvasti käsitellä, koska se ei ole enää niin kuin tärkeimpiä asioita, jotka ajaa tai ohjaa sitä keskuspankkien toimintaa ja sitä rahapolitiikkaa, joka vaikuttaa tuonne markkinoille, vaan voidaan alkaa keskittymään ehkä enemmän sen niin kuin talousdatan puoleen taas sitten, joka kertoo talouden aktiviteetista, ei pelkästään tästä inflaatiosta. Ja sitten kurkkaus salkkuihin, ja sulla Jukka, niin viimeksi kun kuvailtiin ja näytettiin salkkuja, niin sullahan oli
oliko se jopa lähes 100% salkun sijoitusaste sillä hetkellä. Okei, siellähän on näköjään kovan näköinen kiimapiikki tullutkin, mutta vähän tultu sitten myös takapakkia, ja nyt on salkku tyhjä. Mitä sillä on tapahtunut viimeisen 2 viikon aikana? Joo, tosiaan mulla oli 3 osaketta silloin, kun viimeksi kuvailtiin. Ostin vielä sen 4, mistä puhuin, että markkina näyttää hyvältä, ja niin se lähtikin ylöspäin sen 2 viikkoa sitten kuvailun jälkeen. Mulla oli tommosia teknologiapainotteisia firmoja, vähän pienempiä firmoja. Kaikista vahvimpia osakkeita ehkä oli noin niin kuin suurimmat yhtiöt, jotka on myös pysytellyt vahvoina. Nämä mun osakkeet oli ihan hyviä valintoja, mutta ne lähti tekemään aika selkeää, vahvempaa pullbackia tuolla markkinoilla sen jälkeen, kun se toissa viikon nousu oltiin nähty siellä. Eli viime viikolla, kun ne lähti laskettelemaan, niin mä irtaudun aika nopeasti niistä kaikista ja myin salkun vähäksi aikaa tyhjäksi. Mä ainakin katson ton keskiviikon inflaatioraportin ennen kuin lähden lisäämään seuraavia rivejä tuonne salkkuun, mutta tällä hetkellä markkina näyttää hyvältä, että ennemminkin ollaan tekemässä semmoista bullflagia tuohon, ja jos toi kehitys jatkuu sellaisena, miltä se on nyt näyttänyt, eikä se inflaatioraportti vaikka laske markkinaa selkeästi useampaa prosenttia, niin varmaan otan taas uusia rivejä tuonne salkkuun ja lähdetään sitä seuraavaa swing tradea hakemaan sieltä. Et ihan mukavastihan toi salkku nyt on 4% korkeammalla kuin silloin viimeksi, kun 2 viikkoa sitten kuvailtiin, ja tuossa käytiin jo kaikkien aikojen huipussa, mutta pari prossaa tosiaankin ollaan annettu taakse takaisinpäin sen jälkeen. Eli selkeä long bias edelleenkin, ja uusia longipaikkoja vaan etsitään tällä hetkellä niistä markkinaa vahvemmista osakkeista. Ja miten sun salkku on viimeiset 2 viikkoa kohdellut? Näköjään huonosti. Ei siellä ole hirveästi mitään tapahtunut, eli silloin mulla oli se ahne longi-yritys silloin, joka meni knokkiin. Totta kai nyt sitten taas, kun katsoo peruutuspeiliin, niin jos se ei olisi ollut niin ahne, niin se olisi tuottanut ihan hyvin sekin longituote, ja nyt ehkä vähän just kärkynkin tässä sitä, että nyt kun saadaan huomenna ne inflaatioluvut, näkee reaktion markkinalla, että mihin suuntaan mennään, mahdollisesti jos saadaan joku nopea droppi alaspäin johonkin liukuvalle keskiarvolle, niin varmaan tulee ehkä otettu siinäkin jotain longia ja kokeiltu taas, että jos se ottaisi sitten pomppua niistä, mutta tämä on tämmöistä kärkkymistä ja odottelua, ja uraanipaino edelleen salkussa ja silleen mitään tee. Ja niin kuin tässäkin jaksossa on ollut aika härkänen tämä näkemys meillä, niin edelleen etsin longipaikkoja, koska niin kuin, eikö se Ryanin jotkut statistiikat sanonut, että nyt pitäisi sitten loppuvuonna olla kumminkin korkeammalla, niin sen perusteella. Sitten totta kai, jos tilanne muuttuu, niin vaihdetaan taas sitten, käännetään takki ympäri ja mennään toiseen suuntaan. Katsotaan viikko kerrallaan, mutta tällä hetkelläkin näyttää siltä, että kannattaa ennemmin suhtautua härkäisesti kuin karhuisesti tuohon markkinaan. Yes. Ja se on kaikki taas tällä erää siinä. Muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, kommentoikaa ja... Me toivotaan hyviä treidejä. Me toivotetaan hyviä treidejä. Nähdään ensi viikolla. Moro! Moro!